Mekelte Ky on teollisuuden sähköasennuksiin, teollisuuden varaosiin, sähkökonehuoltoihin ja korjauksiin sekä työkalumyyntiin keskittynyt yli 70 vuotta vanha perheyritys. Pääkallopaikkamme sijaitsee Porissa, aivan valtatie 2 kyljessä. Meille kaikkein tärkeintä on aina ollut laatu ja asiantunteva palvelu. Mekeltäkin omasta valtavasta varastosta löydät laajan valikoiman esimerkiksi laakereita, hihnoja, ketjuja ja muita voimansiirtotuotteita, sähkömoottoreita sekä sähkötarvikkeita. Tilava myymälämme tarjoaa lisäksi niin yrityksille kuin yksityisille laajan valikoiman laadukkaita ja tunnettuja työkaluja sekä asiantuntevaa palvelua. Kaikki tuotteemme löydät myös helposti koko ajan kehittyvästä verkkokaupastamme. Teemme sähköasennuksia teollisuuteen sekä uudiskohteisiin vakaalla ammattitaidolla. Olemme yksi Satakunnan suurimmista sähköasennusliikkeistä. Korjaamo on ollut pitkään Mekeltäkin toiminnan ydin. Jokainen meillä huollettu sähkömoottori tai muu kone testataan ja tarkastetaan huolellisesti. Palaneen sähkömoottorin korjaaminen uudelleen käämimällä on monesti nopea ja kustannustehokas vaihtoehto saada täysi uudenveroinen sähkömoottori. Käämimme kaikenkokoiset sähkömoottorit omassa korjaavossamme. Jos sinulla on ongelma, me ratkaisemme sen. Ota yhteyttä.